Mä oon Jaakko, 22-vuotias kuntosaliharrastaja Vaasasta. Tällä videolla mä valmistaudun Fitness Classickiin 2017, joka järjestetään Kultsalla. Mä oon aina ollut urheilullinen ja tykännyt liikkua. Nuorempana tuli painia harrastettua noin 14 vuotta ja painin kautta sitten ensimmäistä kertaa punttisalille mentyä, että sais lisää voimaa ihan painia varten. Tässä tulevalla pätkällä tuutte näkemään mun reenityyliä, mikä on enemmänkin kovaa volyymiä, pieniä painoja ja paljon toistoja. Tykkään käyttää kohdelihasta enemmän kuin sitä ekoa. Eko-reenaamalla ei niinkään lihas kasva ja menee rikki helpommin. Pysyttäisiin ehjänä mahdollisimman pitkään, tätä hommaa pystyttäisiin tekemään vielä 20 vuoden päästä. Ja treenit pysyy aina mielekkäämpinä, koska niitä pystyy vaihdella paljon enemmän. Voi tehdä supersarjaa, triplasarjaa, vaikka kianttisarjaa. Tai sitten ihan pitkiä sarjoja vaan sen aina puuduttavan 8-10 toiston sijaan. Mä oon aina haaveillut kisaavani mensfysiikissä. Siitä lähtien, kun ensimmäiset kuvat tuli nettiin 2013 ensimmäistä kisoista. Mut silloin mä luulin, että mä pystyn itse kisaamaan vasta joskus lähempänä 30. Että lihasmassa riittää lavalle menemiseen. Tässä nyt ollaan 22-vuotiaana alle 2 viikkoa ensimmäisistä kisoista. Painitaustasta mulla on ollut apua tällä dietillä sen verran, että painiaikoina tottu näkemään ehkä vähän enemmän sitä nälkää. Silloin ei niinkään kuunneltu kroppaa eikä oltu huolissaan siitä, että mitä siellä kropassa saattaa tapahtua. Nyt kuitenkin joka päivä syödään järkevästi ja eletään sen mukaan, että mitään radikaalia ei pääse tapahtumaan. Kun taas ennen saatettiin olla 8 tuntia putkeen saunassa, eikä millään muulla ollut merkitystä, että paino oli tasan se, mikä kisoissa piti olla. Se oli ehkä vähän epäterveellisempää, mutta kasvatti ihmisenä sitten tällaista tulevaisuutta ajatellen ja tällaista kisadiettiä. Tällä dietillä vaikeaa ei ole ollut oikein tavallaan mikään. Vaikein asia on ollut se, että jännittänyt, että pääseekö ajoissa kuntoon. Mutta aamukardiot sun muut, ne on ollut ihan mukavia ja ne kuuluu tähän hommaan. Jos fitnessä meinaa harrastaa, niin kaikki kohdat sitä tulee käydä läpi ennen kuin lavalle päästään. Kisaaminen tässä lajissa ei ole mulla ollut ikinä se päätavoite. Kuntoisella käyminen ja reenaaminen on se, mistä mä tykkään. Kisaaminen on se kirsikka kakun päällä jäävuoden huippu, minkä sitten pääsee sen työn näyttämään ja tuloksen. Mutta tärkeintä on se, että tykkää reenata ja tykkää siitä, mitä tekee, niin kauan pysyy ilo omassa tekemisessä, niin silloin luulee saavan tulostakin aikaiseksi. Kisoilta mä odotan eniten sitä, että tietysti pääsee näyttämään oman kovan työn tuloksen siellä ja sitten jakamaan sen hetken sun perheen, sun kaverien ja sun tyttöystävän kanssa. Vaikka mä yksin siellä lavalla onkin, niin kyllä mä en sinne yksin ole päässyt. Että ilman läheisten tukea, vanhempien taloudellista apua ja tyttöystävän jokapäiväistä huoltamista, niin kyllä kisaaminen olisi mun kohdalla vaan kaukainen unelma vielä tässä vaiheessa. Että pitää kuitenkin arvostaa niitäkin, ketkä on ollut siinä mukana ja pääset niiden kanssa jakamaan ja niille näyttämään, että minkä tämä työ on nyt meidät tuonut.